Hyvää huomenta kaikille. Tänään puhutaan ylivarastoinnista, millä tavalla sitä havainnoidaan, mitä se tarkoittaa ja miten sitä pääsee eroon. Ja sitten vielä se, että jos ei sitä pääse eroon, niin mitä kaikkia haittaa se yrityksille yleensä aiheuttaa. Aloitellaan tämmöisellä webinaaripikaohjeella, eli meillä on tuossa Demiossa, ja siitä saa tuonne fullscreeniksi, ja sitten pääsee tuonne chattiin heittämään kysymyksiä. Materiaali, mitä tässä tänään käydään läpi, toimitetaan teille kaikille PDF-nä sähköpostiin jälkikäteen. Ja totta kai tästä tulee myös sitten nettiin tallenne, siihen pääsee sitten myöhemmin kiinni, kun se on tsekattu ja editoitu. Kysymyksiin meillä on täällä chattiin studion taustatukena haverissa Janne vastailemassa. Eli siellä voi niin kuin lennossakin saada vastauksia ja sitten viimeistään webinaarin lopussa voidaan vielä toimittajan kanssa katsoa, että onko jotain sellaista, mitä yhdessä kommentoidaan. Palautekysely tulee sitten tota webinaarin lopuksi ja toivotaan tietysti kaikilta siihen vastauksia. Pikkusen vielä tota agendasta, eli tosiaan ensin käydään läpi, että miksi tänään puhutaan ylivarastoinnista, miksi se on juuri nyt ajankohtaista, mitä sillä ylipäätään tarkoittaa, mikä on ylivarastoinnin, mikä taas ei ole. Sitten niitä hyviä keinoja, miten sitä päästään eroon, miten sitä hallitaan. Ja sitten lopuksi vielä juurikin tämä, että jos sen kanssa joutuu elämään, niin mitä haittaa se yleensä yrityksille aiheuttaa. Aloitellaan tämmöisellä pikku esittelyllä, eli mun nimi on Antti Kaunisto, olen prosessikonsulttina täällä Leanwaylla ollut 3 vuotta. Ja sitten tässä on kollega Tomi-Pekka Juha. Joo, huomenta. Konsultti myöskin ja reilu 1,5 vuotta mulla Leanware-uraa nyt tällä hetkellä takana. Ja näiden oston ja toimitusketjuhallinnan tuotteiden kanssa yritetään asiakkaiden toimintaa sitä kehittää. Ja myös mä vähän taustotan tätä aihetta, eli saatiin ikään kuin annettuna tietysti tämmöinen otsikko ylivarasto. Mä sitä vähän aikaa makustelin, että mitä se nyt sit voisi tarkoittaa. Ja hetken maistelin, niin hyvällähän se rupesi maistumaan, oikeasti aika ajankohtaisen tuntunen aihe. Ja sitten kun rupesin sitä vielä vähän lisää pohtimaan, niin todella niin kuin juuri näinhän se on, että meillä on tuossa taustalla ollut aika, milloin niin kuin raha on ollut halpaa, korot alhaalla ja jopa negatiivisia. Ja sinänsä niin kuin varastointi on ollut sitä kautta aika halpaa, voisi sanoa näin. Ja myöskin sitten kun oli erilaisia häiriöitä ja ylikuumenemistakin taloudessa, niin kovasti asiakkaat tuntuu valittamaan, on varsinkin nyt aikaisemmin tässä ehkä nyt juuri enää tänä päivänä niin paljon, että komponenteista ja materiaaleista on kovasti ollut pulaa, toimitusajat pidentyneet ja saatavuus ollut heikkoa. Ja ihan luonnollinen reaktio sitten ollut se, että on lähdetty kasvattamaan niitä varastotasoja ja toisaalta hyvä puoli, että jos mennään sitten vähän enemmän ajasta taaksepäin, niin tuolla välillä ruvettiin puhumaan, että niistä varastoista, varastot kaikki pyörille pois, vaan varastot. Nyt tavallaan on kuitenkin tämä, vaikka tämä tietyllä tavalla hankala aika, niin kuin opettanut meille sen, että kyllä sillä varastollakin on paikkansa ja hyvin ohjattu varasto on ihan järkevä investointi. Ja nyt tietysti eletään aikaa, milloin taloudessa on nähty huonompi käänne ja taantumastakin puhutaan ja ennen kaikkea korot nousevat varmaan vielä edelleenkin ja sitä kautta sitten se varasto on sitoutunut pääoma oikeasti meille maksaa ja se nyt tuo varmasti sitten tarpeen kiinnittää huomiota näihin ainakin niin sanottuihin ylivarastoihin, mistä me tänään puhutaan. Ja Se on aivan ilmeinen nyt tarve yrityksillä, että sieltä sitä pääomaa on irrotettavissa. Mutta miten sitä tehdään hallitusti? Niin, ole hyvä. Yksi kulma tuohon vielä tavallaan mukaan, mihin palataan sitten siellä loppupuolella, mutta tämä yritysten vastuullisuus näkökulma on semmoinen nouseva asia koko aika. Ja myös siihen liittyy hyvin vahvasti tämä, että onko sitä ylivarastoa ja mitä se sitten siellä aiheuttaa. Palataan siihen myöhemmin. Kyllä, se hukkakäsite tässä on varmasti yksi, joka kannattaa nostaa, kun puhutaan nimenomaan ylivarastosta. Ja mitä se ylivarasto on ja miten sen saadaan näkyväksi, niin tässä nyt ensiksi heitän ihan tämmöisen yksinkertaisen mittarin, joka näyttää, että mulla on 4,8 miljoonan varasto tuolla olemassa. Onko se paljon, onko se vähän, se on niin kuin hyvä kysymys. Ehkä jonkun mielestä, toimitusjohtajan mielestä se on hirveän paljon ja sitten taas myyntijohtajan mielestä niin kuin asiakkaat ei tarpeeksi saa tavaraa, että tuo voisi olla vähän isompi kuin meidän varastomme, jos on vähän enemmän tavaraa on varastus, että asiakkaat saisi nopeat toimituksista.
No, mietitään sitten seuraavaa mittaria tuossa, miten sitä voisi saada näkyväksi sitä ylivarastoasiaa. No, tämmöinen ehkä trendi sitten, miten meidän varaston arvo on kehittynyt, niin se voisi jo vähän kertoa enemmän meille. Eli tässäkin nyt näyttäisi tämän kuvaajan mukaan siltä, että meillä nyt on jonkinnäköistä varaston kasvua, jos siinä syynä ei ole esimerkiksi merkittävä liikevaihdon kasvu tai joku muu tämmöinen selittävä tekijä, niin hyvin todennäköistä, että tässä on päässyt nyt pikkusen sitä ylivarastoa sitten kertymään tuonne varastoon. Eli on jo parempi mittari. Ja sitten ehkä kolmas mittari, mitä tässä nyt esitän, joka on ehkä se tapa, miten me ollaan totuttu täällä Lindvarilla näitä asioita mittaamaan, on se, että me tuodaan se ylivarasto oikeasti näkyväksi, eli meillä on se suunniteltu varaston osa ja sitten on loppu, mikä menee sen yli, niin on ylivarasto. Eli tässä se samainen 4,8 miljoonaa varastoa todetaan, että 3,38 on se, millä me tultaisiin hyvin toimeen, joka on se suunniteltu varaston määrä. Ja tässä nyt se 1,4 miljoonaa ihan selkeästi on meillä ylivarastoa, josta pitäisi sitten ohjauksella päästä eroon. Sehän on melkoinen määrä rahaa. Se on melkoinen määrä rahaa, mutta hyvin tyypillinen, että nimenomaan kun projektiin lähdetään, niin tältähän nämä kuvaajat näyttää. Varmaan löytyisi jotain parempaakin tekemistä, kun makuuttaa siellä hyllyssä tuommoista kasaa. No epäilemättä sille rahalle yleensä on käyttöä, varsinkin nyt kun joku joskus sanoi silloin, kun korot oli nollassa tai miinuksella, että se on hyvä pankki siellä varastossa, mutta nyt se maksaa se raha siellä, että sitoutunut pääoma. Eli tässä nyt sitten vielä meidän lisää tapaa mitata asioita, me myöskin tykätään sitten, tai on nähty, että kun me lähdetään toimenpiteitä tekemään, niin tämmöinen ABC-luokittelu on tässä paikalla. Me käytetään myös 9-luokkaista ABC:tä ja tässä nyt nähdään vielä se meidän varasto, miten se jakautuu näihin ABC-luokkiin. Ja siellä myös luokittain näkyy punaisella sitten se ylivaraston osuus. Avaatko pikkusen, mikä näette APC, oliko täällä joku otot vai eurot vai mikä täällä on? Tämä on ihan eurojen mukaan, eli ne isovoluumisimmat tuotteet, millä kertyy eniten sitä myyntiä tai kulutusta, niin on siellä A-luokassa ja sitten meillä on siellä H-luokka, minne se viimeinen pitkä häntä 2%. Pienivoluumisia nimikkeitä, iso lukumäärä yleensä. Sitten siellä vielä on nostettu I-luokka erikseen, missä meillä näkyy ne nimikkeet, joilla meillä ei ole lainkaan myyntiä tai kulutusta viimeisen 12 kuukauden aikana. Mutta ei ole sitten niinku rahaa kiinni. Siellä ei yleensä saisi ainakaan olla hirveästi rahaa kiinni, mutta eikä siellä olekaan, koska ne on niin pienivoluumisia tuotteita. Mutta onhan niitä tietysti hirveän paljon siellä, että jos niin kaikilla on merkittävä ylivarasto, niin on tuonnekin saatu punaista H-luokkaan ihan kiitettävästi. Mutta nämä nyt on ihan esimerkki lukuja, että niihin tavallaan absoluuttisiin arvoihin ei kauheasti kannata kiinnittää huomiota, mutta näin me saadaan se ylivarasto näkyväksi, että tätä se ylivarasto tarkoittaa. Ja jo, ihan voidaan vielä kiteyttää sillä tavalla, että jos ei meillä sitä tavoitetta varastotasoille on asetettu ihan nimikätasolla, niin silloin periaatteessa kaikki varasto on ylivarasto. Eli se on tosi tärkeää, että me asetetaan tavoitteita, meillä on selkeät suunnitelmat niillä varastotasoille, niin sen jälkeen me päästään sitä ylivaraston määrää seuraamaan ja mittaamaan. Ja tietysti muistetaan myöskin se, että varaston avulla, kun me tavoitellaan täsmällisiä toimituksia ja sujuvaa tuotantoa ja tämän tyyppisiä asioita, niin ei tämä ylivarasto meitä siinä auta. Eli se on siellä niin kuin sillä suunnitellulla varastolla me tämä asia jo hoidetaan niin kuin täsmällisesti toimintaa ja tuotanto sujuu. Eli se ylivarasto on pelkästään ylimääräinen kustannus. Ja toin tuohon nyt sitten vielä Kalvolle kyselin tekoälyltä, että mitä se ylivarasto tarkoittaa, niin kauniisti se tämmöisen ympyräpyöreän vastauksen siitä muotoili, mutta kyllä ihan jäljillä on tekoälykin tässä. Että kyllä se ylivarasto aiheuttaa ongelmia ja riittävästi tuotteita ja raaka-aineita sujuvan liiketoiminnan turvaamiseksi, mutta ei sen yli, että tämä on niin kuin ihan tekoälykin tässä jäljellä. No mites sitten me päästä siihen ylivarastoon kiinni ja päästä sitä vähentämään. Ja tässä nimenomaan haaste on myöskin sitten se tehdä se niin, että me ei samalla varanneta niiden nimikkeiden saatavuutta. Eli sehän on se tyypillinen, että kun tulee johdolta kehotus ja varastoja alas, että yritykseltä kassasta puuttuu rahaa, että otetaan se tuolta varastosta, niin hetken kuluttua asiakkaat huutaa, että ei saa tavaraa. Ja tämä on niin kuin tai tuotannossa sitten häiriintyy tuotanto siitä, että ei ole mistä valmistaa tavaraa, niin sehän on ihan tyypillistä, että siinä näin käy, jos emme sitä hallitusti tehdä. Eli mieluummin
taitavalla ohjauksella, kun lähdetään millään mahtikaskulla liikkeelle. Että katsotaan, että meillä on sellaiset työkalut ja osaaminen, millä me tätä asiaa tehdään, ennen kuin me lähdetään sitä sitten niin kuin hallitsemattomasti meidän saatavuutta vaarantamaan. Meinaatko, että se ei riitä, että johto vaan sanoo, että nostetaan kierto kaikilla nimikkeillä kakkosesta kutoseen, niin maailma pelastuu? No, se onnistuu kyllä sillä, että lopetetaan ostamista. Ai niin, se on niin. Se on hyvin yksinkertaista, mutta se on tietysti lyhyet jäljet. Eli miten sitä sitten niin tämmöistä 3-kertaista ohjelmaa oikeastaan lanseerataan yksinkertaisuudessaan, kun tässä asiakkaille näitä asioita käydään saarnaamassa, niin on osoittautunut, että ehkä se kaikista tärkein asia on se ihan perusasia, että meillä on oikeat nimikkeet siellä varastossa. Me ollaan tehty tuotepolitiikka, me on jaettu meidän nimikkeet varastoitaviin nimikkeisiin ja tilauksesta hankittaviin nimikkeisiin, ja niitä varastossa pidettäviä nimikkeitä, mistä hyvällä saatavuudella sillä pidetään, ja niitä tilauksesta hankittavia sitten hankitaan nimensä mukaisesti tilauksesta ja vain sen verran, kun niitä asiakas on meiltä tilannut tai mitä me sillä kertaa johonkin tuotannon käyttöön sitä tarvitaan sitä tavaraa. Eli tämä on todella keskeistä, että tehdään se, ja puhutaan usein tuotepolitiikasta kuntoon. Ja toinen asia on sitten se, että me tehdään tämmöinen tavoitteellinen ohjaus niille, erityisesti niille meidän varastonimikkeille. Eli minkä verran me mitäkin nimikettä varastoidaan, niin siitä tehdään selkeä tavoite ja suunnitelma. Kiertonopeustavoite, varmuusvarastotavoite. Ja kolmantena asiana sitten, että meidän pitää näitä ohjausarvoja, joilla ohjausparametreja, joilla me sitä varastoa täydennetään, puhutaan tilauspisteestä tai hälytysrajasta ja ehkä sitä ostoerän koosta ainakin. Nämä parametrit pitää olla dynaamisesti ylläpidettyjä niin, että ne on aina ajantasalla. Että se ei riitä, että me kertaprojekti tehdään ja määritetään järjestelmään ne tilauspisteet ja ostoerät ja luullaan, että sillä voi sitten maailman tappiin ajaa sillä ohjauksella. Ei, kyllä niitä täytyy jatkuvasti seurata sitä kulutuksen muutoksia ja ennustaakin mahdollisesti niitä tulevaa ja pitää sillä tavalla huoli siitä, että meidän ohjausarvot on ajan tasalla. No, jos me nyt sitten puhutaan vielä nyt tästä tuotepolitiikka-asiasta, mitä varastoidaan, niin tässä niin kuin tavallaan on huomattava myöskin se, että meillä on ihan erilaiset tavoitteet, kun me puhutaan varasto-ohjautuvista nimikkeistä, eli niitä me täydennetään näiden äsken mainittujen ohjausparametrien mukaan, ja ylivarasto on vaan se suunnitellun maksimivaraston ylittävä osuus varastosta. Et tietysti siellä kuuluukin sitä varastoa olla, mutta sitten kun sitä on liikaa, niin se on liikaa. Mutta sitten kun me puhutaan näistä tilausohjautuvista nimikkeistä, mahdollisesti jostain poistuvista nimikkeistä siellä, niin kaikki varasto, mitä, eli se ohjausperiaate on silloin se, että niitä ei pidetä varastossa, niin silloin koko se varasto, mitä meillä niitä varastossa on, niin on ylivarastoa. Eli siitä pitää sitten pyrkiä eroon tässä, kun lähdetään sitä ylivarastoa purkamaan. Ja tässä nyt sitten esimerkki myöskin välineestä, miten me sitä tehdään, niin tässä nyt on tärkeää se, että se tuotepolitiikan tekeminen ja päätöksenteko siitä, mitä varastoidaan, perustuu faktoihin. Eli me tosiaan seurataan ja ylläpidetään tuotepolitiikkaa aktiivisesti, seurataan, miten asiakkaan kysyntäkerrat meidän nimikkeellä kehittyy, miten asiakkaita, onko jo vain yksi asiakas, onko useita asiakkaita sitä nimikettä hankimassa. Hankinta-aikakin voi vaikuttaa tähän tuotepolitiikkaan ja monet muut syyt, mutta niin kuin tärkeintä on se, että meillä on niin kuin selkeät kriteerit määritelty, joilla me tätä tuotepolitiikkaa tehdään ja sitä säännöllisesti ylläpidetään. Ja tosiaan niin kuin vielä korostan sitä, että tämä faktaperusteinen tekeminen, eli siihen me tarvitaan myöskin työkalut, että me nähdään, miten nimikkeelle niitä ottokertoja kertyy ja muut kriteerit sitten voidaan sitä määrittää. Ja myöskin sitten, jos me tehdään jotain poikkeavaa, että meillä on joku syy poiketa siitä meidän normaalikäytännöstä, niin kirjataan niitä syitä mahdollisuuksien mukaan, jotta ei huomenna sitten joku toinen käy sitä mun eilen tekemään päätöstä muuttamasta tietämättä siitä, että minulla on ollut jotain lisätietoa asioista, mikä ei nyt siellä ehkä historiasta tai raportilta vielä näe. Tämä on varmaan semmoinen sivu, että herättää aika paljon keskustelua yrityksessä, kun myyntijohto haluaa, että kaikki on varastossa ja talousjohto haluaa, että mitään ei ole varastossa, niin mitä sulla on semmoinen kolme hyvää tai pari hyvää asiaa, millä siihen niin kuin yhteisymmärrykseen päästään? No siis tietysti, jos meillä olisi tämän tyyppistä hyvää
raportointia käytössä, mitä tässäkin nyt näytän esimerkkinä, niin se, että me istutaan saman pöydän ympärille, niin se on erittäin jo aika ajoin ja sovitaan. Ja ennen kaikkea sovitaan ne vastuut, että kun sä kerrot, että tätä nimikettä pitää olla varastossa, niin sitten sä varmaan kerrot myöskin, että minkä verran sitä kuuluu, millaisissa eri asioissa sitä ostaa. Niin mä teen sitten sille semmoisen ohjauksen, että sitten meillä myöskin on. Ja sovit varmaan myöskin sitten asiakkaan kanssa, jos meillä nyt vaikka olisi yksi asiakas ainoastaan, että hän ostaa sitten sen viimeisen erän pois sieltä. Niin me nähdään faktat ja me ymmärretään tilanne ja me saadaan faktojen perusteella tästä mittarista luottamus siihen se varmaan, että ei ole semmoista hämärää pilveä, että mitähän meillä on milloinkin tulossa, niin voidaan oikeasti sanoa tästä, että näin se menee ja sitten se keskustelu juotaan niin oikeille uudille. Kyllä, ja nimenomaan tämä tuotepolitiikka-asia tässä on semmoista, mitä kyllä tehdään sitten yhdessä myöskin niiden, vaikka sen myynnin kanssa, että se on tosi tärkeä huomio, että jos se ostoparametreilla niitä ostorutiinejaan tekee siellä kyllä ihan niin kuin itsenäisesti, niin tähän on kyllä tärkeää, että me myöskin sitten vähän laajemmalla porukalla aika ajoin ainakin paneudutaan, että mitä me oikeasti, mikä on se meidän kriteeristö, millä me nimikkeitä varastossa pidetään. No sitten se toinen, eli se ohjauksen teko, tavoitteellinen ohjauksen teko, niin tässä nyt on esimerkkinä myöskin tämmöinen simulointi, taulu, jota kauheasti en nyt tässä rupea avaamaan, mutta tästä itse asiassa laitetaan tässä esityksen lopuksi linkki myöskin, että jos haluatte tähän perehtyä, niin siitä löytyy semmoinen lyhyt esitys, että miten tätä simulointia tehdään, mutta jos mä nyt lyhyesti sen verran tässä tavoiteasetantaa avaan taas, että puhuttiin tästä 9-luokkaisesta ABC:stä ensinnäkin tuolla jo aikaisemmin, niin meidän filosofiassa me tehdään tämä ohjaus nimenomaan luokittain ja ymmärretään se, että tuolla A-luokassa on niitä isovolyymisia nimikkeitä, että kun me saadaan niiden kierrosta pidettyä huolta, niin silloin jo yksinään se, että meillä A- ja B-luokan kiertonopeudet on korkealla ja niin kun ne varastot kiertää, niin meidän koko varastokin kohtuullisen hyvin kiertää. Ja sitten taas siellä H-luokassa meillä on hirvittävän paljon niitä nimikkeitä ja sinne tulee se pitkä häntä nimikkeitä pakkaa sinne, siellä voi helposti olla se 80% meidän nimikkeistä lukumääräisesti, niin niiden kanssa me tyydytään vähän maltillisempiin kiertonopeuksiin. Siellä sitten ehkä se kolmas kriteeri sen saatavuuden ohella, mikä myös meitä kiinnostaa, on se ihan ostorivien määrä, eli se työmäärä, mitä sinne ostolle tulee, niin siellä me ratkaistaan sitten se, että ostaja selviää niistä päivittäisistä rutiineista sillä, että hänen ei tarvitse niitä ihan niin tiheällä rytmillä hankkia niitä H-luokan tuotteita kuin A-luokan tuotteita. Mutta tärkeimmät tavoitteet, mitkä me tässä asetetaan, niin asetetaan kiertonopeustavoite, mistä me saadaan sen keskivarastotaso, missä sitten niiden nimikkeiden kanssa mennään. Ja sen lisäksi sitten se saatavuusasia on tärkeä tässä. Ja tavoite saatavuudelle, niin me saadaan, tai nimenomaan keino, millä me se saatavuus saadaan, niin on sitten toi oikein asetettu varmuusvarastotaso. Eli kun me seurataan meidän järjestelmästä esimerkiksi, että miten meidän saatavuus on kehittynyt ja meillä on ongelmia saatavuuden kanssa, niin me joudutaan luonnollisesti hieman nostamaan niitä varmuusvarastotasoja. Ja sitten taas, jos meillä niin kuin tuntuu saatavuus olevan hyvällä mallilla, jopa vähän turhan hyvällä mallilla, niin voidaan varovasti lähteä niitä varmuusvarastotasoja säätämään alaspäin. Mutta tämä on semmoinen jatkuva myöskin tämä tavoite. Asetanta, joka pitää säännöllisesti katsoa, että se on kohdallaan. Mutta että tärkeää, että me tämän avulla saadaan sellaiset tavoitteet, jotka johtaa riittävän kiertonopeuteen, varaston kiertoon ja myöskin sitten niin kuin se saatavuusasia ja myöskin se työmäärä sitten pysyy niin kuin kurissa. Sitä nopeasti vielä nostaisin nimenomaan sitä ostoja vastaanoton työmäärää, että mitä on teidän tekemistä seuraamme. Sillä on kyllä valtava merkitys siihen, että tuleeko se ohuena silppuna vai sitten järkevästi ostettuna. Niin hankinnalle ja vastaanotolle ja varsinkin hankinnalle jää oikeasti aikaa sitten tähän hienosäätöön ja tehostamiseen. Hyvin monessa projektissa on huomattu, että se on yksi tärkeimpiä niin kuin lopputuloksia. Osto ehtii tekemään muutakin kuin tekemään tilauksia, että ehtii vähän miettiä, mitä ne tekee. Vaikka niin kuin asettamaan vähän fiksumpia tavoitteita ja tekemään sitä tuotepolitiikkaa ja niin edelleen. No sitten vielä tuosta, niin kun tämä on aika tärkeä kalvo myös sillä tavalla, että tässä on paljon asiaa, mutta niin kun mä puhuinkin tästä dynaamisesta ohjausarvojen laskennasta sillä tavalla, että tämä niin kun kulutuksen tietysti suunnittelusta puhutaan, eli kysymys on siitä, että meillä on jonkunnäköinen ennuste siitä, miten me kuvitellaan sitä nimikettä kuluvan. Jossain tapauksessa voidaan ottaa se, että useimmiten voidaan niin kuin historiaa paljon tässä hyödyntää avuksi, mutta myöskin me voidaan ihan ennustamalla ennustaa sitä nimikkeen kulutusta. Ja tämä nyt pitää sitten
ohjausarvot päivittää sen mukaan, kun meidän kysyntä sitten muuttuu. Eli jatkuvasti päivitetään niitä ohjausparametreja, joilla me sitä ostamista tehdään. Ja nimikekohtaisesti ne tulee tietysti määritellä, ja ne päivittäiset tärkeimmät ohjausarvot sille ostajalle on tietysti se tilauspiste ja ostoerä, ja tilauspiste alittuu, niin järjestelmä hälyttää, että osta ostoerän verran lisää, niin se on sitten aika selkeää, kun on hyvin suunniteltu se varsinainen ostorutiini, ja sen lisäksi meillä on täällä syntynyt sitten ne tästä ohjausten tavoitteiden kautta se varmuusvarastotaso, mitä me pidetään, myös se maksimivarasto, jonka ylimenevä siis oli sitä ylivarastoa, eli me päästään kätevästi nyt sitten seuraamaan sitä ylivaraston määrää myöskin. Ja tärkeitä asioita tietysti on sitten se täydennystilausten oikea ajoittaminen, eli ei liian aikaiseen, silloin se on ylimääräistä varmuusvarastoa meille, mutta ei myöskään liian myöhään, silloin me myydään ei-ohta. Eli se on tosi tärkeää, että me jatkuvasti seurataan meidän hankinta-aikojen kehittymistä ja niitä ylläpidetään järjestelmään, jolloin meidän ohjausarvot pysyy siltäkin osin kohdellaan. Ja samaten tämä varmuusvarastoasia, niin kuin tuossa äsken jo siinä simulointiruudullakin sanoin, niin varmuusvarasto on asia, jota me säädetään, sillä me sitä saatavuusasiaa hallitaan. Eli jos meillä on niin kuin ongelmia saatavuudessa, niin me joudutaan varmuusvarastotasoja nostamaan, ja jos me sitten taas vastaavasti nähdään, että nyt saatavuus on riittävällä tai jopa vähän niin kuin liian kallistakin pitää näin korkeaa saatavuutta, niin voidaan sitten toiseen suuntaan lähteä sitä ruuvaamaan, ja sitä kautta saadaan niitä varastotasoja säädettyä. Mutta ehdottomasti niin kuin kaikki nämä on sitä dynaamista asiaa, eli koko ajan ollaan herkästi säätämässä näitä arvoja, ja järjestelmän pitää olla koko ajan. Jos me nyt esimerkiksi niin kuin tyypillistä on, vaikka kulutusta sieltä historiasta lasketaan, niin joka yöhän me voidaan niin kuin seurata, että mitä siinä niin kuin tapahtuu siinä kulutuksessa, ja reagoida hyvin nopeasti. Ja tärkeitä asioita sitten myöskin nämä täydennyserät, että ne on sitten suunniteltu niin, että voidaan periaatteessa ostossa ei tarvitse hirveästi enää lähteä miettimään, paljonko tilaa, että siellä on huomioitu pakkauskoot, lavakoot, mahdolliset minimiostoerät, joskus jotain hintaportaita voi olla ja muita, mitkä on niin kuin järkeviä hyödyntää silloin, kun suunnitellaan niitä täydennyseriä. Mutta nämä suunnitellaan, nämä ei tule niin kuin sattumalta. No sitten vielä viimeisenä asiana tähän munnin seurantahan on sitten kaiken ajan on. Meidän pitää raportoinnin ja seurannan kautta päästä niin kuin kiinni siihen meidän varaston, miten terve se meidän varasto on. Että tässäkin esimerkissä nyt sitten näkyy tuolla vasemmalla tuollaisen eri väreillä, että mikä osa meidän nimikkeistä on niin sanotusti vihreällä alueella, eli sillä suunnitellulla alueella, missä meillä on niukkuutta, ja punaisella näkyy heti tuossa, että vähän on ongelmaa tuolla, että osa varastosta on selkeästi sitä tämän päivän teemaan mukaisesti, mistä me halutaan päästä eroon sitä ylivarastoa. Ja tässä nyt on laitettu sit myöskin niinku nimikkeitä ylivaraston mukaan pituusjärjestykseen, mikä voi olla yksi tapa päästä niinku nopeasti pureutumaan siihen ongelmaan ja saamaan niinku oikeasti sieltä niinku pois sitä ylivarastoa, että otetaan ensiksi ne nimikkeet, joilla todella on sitten reilusti sitä ylivarastoa, ja tehdään niiden kanssa niitä toimenpiteitä, ja pikkuhiljaa sitten tullaan sieltä alaspäin. Mutta että saadaan ne isot ylivarastot ainakin nopeasti sitten tätä kautta purettua, että ne voisi olla niitä matalalla roikkuvia hedelmiä siellä. Tuohan auttaa tosi paljon tuossa havainnoinnissa tuo visuaalisuus, siinä on eri värejä ja on hahmoja, graafeja, että se, että sulla olisi vain lista numeroita, niin vaikea se on siitä nähdä, että mikä se on niin asioiden mittaisuutta. No näin mä näen, että tämä on kyllä ihan kaiken A ja O, että mä niin pystyn näitä asioita ja ehdin ja jaksan seurata, että mä niin kuin nopeasti tuosta näen jo, tuolla on paljon asioita, mitä en nyt lähde yksityiskohtia nostamaan, mutta että hyvin tehty raportti, niin se kertoo niin kuin sen ongelman ja auttaa myös tekemään ne toimenpiteet oikeaan kohtaan. Ja tästä on toinen sitten esimerkki tämmöisestä hyödyllisestä. Tässä nyt puhutaan yksittäisestä nimikkeestä, eli tämmöiset selkeät visuaaliset näkymät, niin kertoo hyvin nopeasti, että mitä tässä on tapahtunut. Tässä esimerkiksi tämä sininen käyrä kuvaa, miten saldo on ajan mittaan kehittynyt ja noussut tuonne ylöspäin. Eli täällä nyt on noita vihreitä tolppia, jotka taas kuvaa sitä kulutusta, niin kyllä tuosta niin kuin silmä näkee heti, että siellä on selkeästi kulutus ollut laskussa, mutta ostoa ei ole vaan siihen reagoinut, ja me ei ole päivitetty meidän ohjausarvoja tai mistä johtuu, niin
on päässyt sitten pakkaantumaan vähän niin kuin yli varastoa sinne, että pitäisi noiden katkoviivojen, mustien katkoviivojen välissä pitäisi se meidän saldokäyrä uudella, niin nyt ollaan aika reippaasti ylitänyt sitten sen nimikkään osalta. Mutta taas esimerkki niin kuin siitä, että kun meillä on kunnolliset seurantavälineet, niin me päästään niin kuin näkemään, että missä me ensinnäkin missä mennään, mutta myöskin voidaan niin kuin tästä aika paljon jo aavistella, että minkä takia tähän on päädytty. Mutta tässä ehkä nyt olisi pähkinänkuoressa näitä mun niin kun teesejäni, ja Antti nyt jatkaa siitä, sitä, mitä tapahtuu, jos me ei näissä toimenpiteissä onnisteta, mitä mä yritin tässä nyt niin kun vähän rautalankaa antaa, minkä tyyppisillä toimenpiteillä päästäisiin eteenpäin. Joo, kiitos. Hyvä paketti siitä, että mitä kaikkea keinoja tuohon on. Ja mä käytin kanssa tekoäly, mä pyysin sitä piirtää kuva siitä, kun rahaa palaa. Ja mitä siinä käytännössä tapahtuu, niin kuvahan on hieno ja tosiaan euroja hukataan ja päästöjä syntyy. Se voisi niin kuin sanoa, että tällä ylivarastolla niin kuin tiivistetään, mitä siinä tapahtuu. Lähdetään tuolta vähän syvemmästä teoriasta, että näitä hukalajeja, mitä yleensä kaikissa operaatiossa löytyy, niin näitä 8 tunnistettua yleistä hukkaa, ne on listattuna tuohon. Ja sitten on myös ihan yleisessä tiedossa, että ylituotanto ja ylivarastointi on sitä pahemmasta päästä, koska ne yleensä hukkaa sitten tai peittää, hämärtää kaiken muun virheen ja niin kuin hukanlait alleensa. Eli nämä on semmoisia vähän mörköjä, että niillä yleensä ylivarastoilla peitetään sitä muuta tekemistä. Ne otetaan ja ostetaan varmasti riittävästi, ettei ainakaan tule sitten toimituspuutteita. Mutta ei oteta huomioon sitä, että kun ostetaan varmasti riittävästi, niin mitä siellä sitten pahimmillaan kaikkea muuta aiheutuu. Tavaraa kyllä varastossa on, mitä toimittaa, mutta sitä ei välttämättä saa sieltä edes pihalle, kun ei mahduta liikkumaan. Eli käytännössä, kun noihin hukkiin tulee osumia ihan ylivarastoinnilta niin toimitusketjussa, niin meillä on silloin pysyvästi, tai nämä resurssit on silloin pysyvästi menetetty ja ne ei tuottanut kellekään mitään arvoa. Se on semmoinen niin ikävä tiivistys tähän hommaan. Käydään sitten tuossa alhaalla on toi toimitusketju tuommoisena kuvana, mitä siellä tapahtuu ja riippuen siitä, missä toimitusketjuvaiheessa nyt toimittava ja oletteko noissa kaikissa vaiheissa, oletteko ihan raaka-aineen toimittaja, valmistaja, komponenttivalmistaja, alihankkija, maahantuoja, kokoonpanovalmistaja tai sitten ihan vaan välitystuotevarasto, niin ylivarastolla on sitä paikkaa synnin tekemisellä vähän joka osa-alueella. Ensinnäkin, mitä tuolla tuotannossa tapahtuu, jos me nyt lähdetään siitä, että me tuotetaan tuotetta, joka sitten ohjautuu ylivarastoon, jolle ei välttämättä koskaan löydä sitä kohdetta, mihin se alun perin on tuotettu. Totta kai ne raaka-aineet on silloin kaikki, mitä niiden louhimiseen, tekemiseen ja hankkimiseen on käytetty, ne menee hukkaan. Energia, mitä siihen raaka-aineen valmistukseen on mennyt, kaikki työvoimaresurssit, mitä siihen on käytetty. Ja sitten tietysti, mitä tämä kaikki yleensä tekee, on nimenomaan hukkaa sitä rahaa. Mutta sitten otetaan vielä se päästönäkökulma, eli jotta näitä raaka-aineita on pystytty tuottamaan, niin valitettavasti me ei toimita vielä semmoisessa maailmassa, mikä olisi täysin päästötöntä, vaan näistä kaikista kertyy silloin kasvihuonepäästöjä tavalla tai toisella. Monasti myös valitettavasti muita haitallisia päästöjä ympäristöön, ilmaan, vesistöihin, mikromuoveina, meriin tai ihan mitä tahansa. Eli yleensä raaka-aineen valmistus tapahtuu sitten missä päin maailmaa tahansa, niin jollain tasolla kuormittaa myös meidän ympäristöä. Sitten totta kai se valmistus voi sivuvirtaan tuottaa. Pyritään aina siihen, että tulee sellaista jätettä, mikä kelpaa taas niin kuin uudelleen kiertotalouden käyttöön, mutta siellä ohjautuu myös semmoisia, että pahimmillaan sitten ne sivuvirrat ohjautuu polttoon tai jopa jää luontoon saastuttamaan. No sitten seuraavassa, kun niitä raaka-aineita, komponentteja ja muita kuljetellaan sieltä alkuvirroilta tänne toimitusketjun seuraavaan osaan, niin totta kai näiden hankinnassa ostettujen tuotteiden, raaka-aineiden, komponenttien kuljetus sinänsä sitoo energiaa, työvoimaa ja kaikki logistiikkapalvelut, mitä siellä prosessissa välissä on ja mitä siellä tapahtuu, siirtoja, nostoja, lastauksia, purkuja, kaikki ne. Ja sitten tietysti itse asiassa polttoaine on sitten lentoa maata tai merta, niin sehän kuluttaa jälleen kerran energiaa, vaatii näitä henkilöresursseja. Plus sitten vielä, kun mennään euroihin, niin pelkästään ne, mitä aikaisemmin luettelin, niin myös usein liittyy erilaisia tullimaksuja, veroja, muita kustannuksia, väylämaksuja, tällaisia, mitkä kaikki tavallaan sen ylivaraston osalta niin aiheuttaa ylimääräisiä kustannuksia toimitusketjuissa toimiville yrityksille.
unohtamatta jälleen kerran näitä päästöjä. Eli kuljettaminen myös kaikilla osa-alueilla, niin jollain tavalla se energia on siis sähköä tai polttoaine tai muuta, niin se on sinne tuotettu ja aiheutuu päästö. Sisälogistiikka monesti on niin, että ei välttämättä mahduta siihen kiinteistöön, mihin se optimivarasto mahtuisi, kun siellä ylivarastoa tarvitaan enemmän tiloja. Ja sitten jotta sitä voidaan pyörittää, tarvitaan enemmän ihmisiä. Käydään vielä hetken päästä vähän tarkemmin läpi. Jälleen kerran taas sitä energiaa, työvoimaa siirtelyihin, varastoihin. Ja nämä samat päästöt toteutuu myös siellä. Eli monessa eri kohdassa niin hukataan sekä niitä euroja, että sitten taas tunnellaan ympäristöä. Katsotaan pikkusen tarkemmin, mitä siellä sisälogistiikassa tapahtuu. Mä liitän ihan suoraan röyhkeästi ylivarastoinnin siihen, että meillä yleensä rupeaa tila loppuun, koska mä oon sen verran kiertänyt yrityksiä, varmaan myöskin meidän SCM-ammattilaiset, että se on aika lailla syy-yhteys näillä asioilla. Kun meillä on paljon sellaista, mitä ei tarvita, niin se tuppaa sitten tukkiin siellä logistiikkakeskuksessa ja tuotantoympäristössä niitä tärkeitä kriittisiä niukkoja tiloja. Joo, ja kyllähän se nimenomaan on, että me ostetaan liian isoissa erissä, niin sinne kertyy käytäville tavaraa, tai jos meillä on niitä paljon niitä tilausohjautuvia nimikkeitä, jää roikkumaan varastoon pieniä rimppuilevia sieltä varastopaikkaa, ja sitten oikea tavara ei mahdu. Eli seuraus on usein se ylivarastoilla, että täyttöaste kasvaa suunniteltua korkeammaksi. Mitäs myrkkyä se sitten meidän sisälogistiikassa tekee? Usein näillä on taipumus jäädä keräysalueelle kuormittaa niitä rajallisia, niukkoja keräyspaikkoja, niitä parhaita paikkoja, mistä olisi niitä usein otettuja oikeasti kiertäviä tuotteita hyvä kerätä. Eli silloin näiden, kun ylivarastot täyttää näitä parhaita paikkoja, niin sitten niiden tuotteiden, mille kulutusta vielä on, niin niiden sijoittelu fragmentoituu sinne pitkin poikin varastoon ja keräysmatkat pitenee. Ja kun alueet laajenee, tulee pitempiä reittejä, totta kai se homma on silloin myös tehottomampaa ja kuluttaa enemmän energiaa ja sitä ihmisen resurssia. Toinen asia on sitten, kun mennään vielä syvempiin ongelmiin, eli ei mahduta enää sinne hyllyihin ja merkityille varastopaikoille, vaan tiputellaan sitten käytävät ja aulat ja muut täyteen, niin siinä tulee vielä paljon suurempia ongelmia. Eli silloin normaalisti, jos me kerättäisiin 4 lavolta vapaalta käytävillä tuotteet, se on 4 siirtoa. Mutta kun meillä on käytävät täynnä, niin se voi olla 10-kertainen määrä, otetaan siitä per siirto, niin 5 lavaa pois, tehdään se keräys, siirretään 5 lavaa takaisin ja kerätään 4 eri tuotetta, niin 4 siirron sijaan tehdäänkin 40 siirtoa, eikä välttämättä edes riitä. Tähänkin törmää todella usein ja välttämättä siinä ei varasto ole edes itse havainnut sitä. Se on heillä ollut arkipäivää vuosia, ellei kymmeniä vuosia ja tavallaan, että tuotteita vaan on siellä käytävillä. Ja sitten kun lähdetään tekemään analyysiä, että mitä siellä varastoidaan siellä hyllypaikoissa, niin ne on sellaisia, mihin ne vuoteen tai 2 vuoteen koskettu kertaakaan. Eli ylivarasto. Yhtä lailla sitten, kun nimenomaan täyttää niin nämä sinne kuulumattomat tuotteet tänne keräyspaikkainfran, niin silloin me ei enää saada sinne paikotettua uusia tuotteita. Nämä ei löydy enää niille hyllypaikoille, missä tavallaan järjestelmässä olisi tieto, vaan silloin ne on pitkin poikin sitä saittia, ne voi olla siellä jossain tuotantokoneiden välissä varastokäytävillä, varaston perällä aivan väärissä huoneissa. Ja silloin se paikotus ei ole enää järjestelmäohjattua, vaan se on muistinvarasta. No, ihmisten muisti on aina rajallinen. Se ei ole sellainen tekoälykone, joka tietää, että mihin mä sen jätin, tai ainakaan ei se kaverille kerro, mihin hän sen jätti, niin silloin se paikka unohtuu. Eli tuotteiden etsintää kuluu paljon aikaa, kun niitä ei saada enää niille paikoille, mitä voitaisiin järjestelmään kuvata. No sitten, kun ollaan kasvettu siitä pääsaitista pihalle, on hyllyt täynnä ja käytävät täynnä tavaraa, mikä sinne ei kuulu, niin otetaan seuraava varasto ja siirretään sitten sinne uuteen varastoon ne tuotteet, mitä meillä vielä menee. Jolloin sitten vastaanotot ja pakkaamot ja muut jää tänne vanhaan ylitäyteen varastoon, niin silloin saadaan vielä lisää hukkaa siitä, että ajellaan varastojen välisiä kuljetuksia. Siinä sitten kuorma-auto suhaa edes takaisin, kuljettaa kolleja sinne tänne. Ja käytännössä tässä kohtaa on jo yleensä aikana kriisissä se koko yrityslogistiikka ja se toimituslogistiikka ei enää pysty millään tavalla reagoimaan siihen myynnin tarpeisiin. Eli tavaraa on ihan valtavasti varastossa, mutta mitään ei saa sieltä asiakkaalla. Tai ainakin jos saadaan, niin tosi paljon myöhässä ja valtavilla lisäponnistuksilla.
Tietysti sitten näitä yleisiä, mitä Tomi Pekkakin jo kertoi, että rahahan noissa on kiinni. Nyt on taas korkotasot nousussa, raha maksaa. Pääomat on tavallaan suoraan siinä kiinni. Sitten kun ruvetaan tehdä havaintoja, että hei, meillä on tätä yritystä, tätä pitäisi, tämä on ihan kurattia tavaraa, tätä pitää myydä pois. Lähdetään ensimmäisenä tikuttaa hintaan, tietysti myyntikatteet on sitten se ensimmäinen asia, missä hukataan euroja. Seuraavana huomataan, että ne ei mene ilmaiseksikään mihinkään, no silloinhan ne pitää alaskirjata viimeistään tässä kohtaa. Jälleen kerran silloin tuotteet muuttuu arvottomiksi. Ne ei ole enää niin kuin yrityksen taseessa, mutta ne on edelleen sitten vielä siellä meillä varastossa, eli sitten ne pitää sieltä jollain tavalla hävittää. Joo, ja tässä me nyt puhutaan siitä hyvästä seurannasta ja raportoinnista, että mitä aikaisemmin me pystytään reagoimaan, niin sitä parempi mahdollisuus meillä on niistä edes saada sitä vähän alennettua myyntihintaa niistä nimikkeistä, että jos aikaa menee sitten vuosia ja kuukausia, niin silloinhan nuo alaskirjaukset ja hävittämiset on edessä, ja se on tietysti kaikista sen raskaintia, oli miltä näkökulmalta tahansa sitä tarkastellaan. Että nämä alapulletit on aika synkkiä, että mitä alemmaksi mennään, sitä kalliimmaksi tulee. Kyllä. No tuohon vielä laitoin sitten tavallaan koonnut, että missä hukataan ennen kaikkea henkilöresursseita, jotka maksaa, ja sitten missä hukataan loppupäässä, siellä hävitetään niitä euroja, koska tavallaan joudutaan jollain tavalla tuhoamaan tuotetta, millä ei ole sitten enää viime kädessä mitään niin kuin myynnillistä tai tuotannollista arvoa. Ja silloin kun sitä hävitetään, sitä tuotetta, niin ollaan täällä tuotteen elinkaaren loppupäässä, missä myös ylivarasto aiheuttaa niitä päästöjä, kuluttaa niitä euroja. Ja sitten vielä pahimmillaan voi olla niin, että tietysti pyritään siinä skräppäysvaiheessa niin katsoa, että onko se tuote, onko se kokonaisuudessaan tai komponenttiiksi purettuna niin kuin vielä hyödynnettävissä kiertotalouteen jonkinlaisen uudelleenprosessoinnin kautta, mutta valitettavasti siellä on kovin usein myös semmoisia aineeriä ja tuoteeriä, että sitten viime kädessä ne ohjautuu kiertotalouden ulkopuolelle, joko ne poltetaan tai sitten pahimmillaan joku pitkäaikaisvarastointi. Täällä Suomessa nyt ei luontoa enää laiteta, mutta valitettavasti näkee vielä paljon semmoisia videoita tuolta maailmalta, että ne kipataan mereen tai jokin ja sitten tavallaan luonto hoitaa, mutta sehän on se pahin vääryys, mitä tässä tehdään. Mä oon tässä vähän synkistänyt, mutta Tomi-Pekka on se toivon luoja. Niin, iloinen asia on se, että kun ylivarastot puretaan, niin tätä synkkyyttä ei tarvitse ollenkaan niin paljon miettiä. Eli tavoitteet pitää olla ja reilusti miettiä, että mitä me varastoidaan, mitä me ei varastoida. Ja sitten kun meillä on tuotepolitiikka tehty kuntoon, niin laitetaan järkevät ohjaukset ja seurataan raporttien kautta. Että sieltähän ne toimenpiteet sitten lähtee, kun me huomataan, että jotain ei menekään niin kuin on suunniteltu. Että se on kyllä kaiken A ja O tässä asiassa. Ja sitten kun puhutaan vielä sitä vastuullisuudesta ja myös siitä, että EU-sääntely menee tähän suuntaan, että yritykset ei pysty raportoimaan tai huijaamaan, tekemään viherpesua. No ylivarastosta luopuminen ei ole viherpesua. Se on niin kuin oikeasti fakta, että sillä te teette niin kuin pelkästään hyvää, että siellä ei hillota, siellä ei tuoteta mitään ylimääräistä, ei tehdä ylimääräisiä päästöjä sen kautta. Ja tämä on kuitenkin niin kuin ratkaistavissa, mitattavissa. Eli noilla kaikilla keinoilla, niin Tomi juonnoissaan pureutui, niin niillä pystytään sitten ylivarastoinnin osalta leikkaa pois nämä tuhotut resurssit, hukatut eurot ja tuotetut päästöt. Me ollaan aika hyvin aikataulussa. Otetaan tuo chatti tuohon auki. Nyt jos tulee aiheeseen kysymyksiä, niin on hyvä hetki heitellä vielä niitä. Joo, ja Jannehän on siellä vastannut kyllä, jos siellä jotain kysymyksiä on mennyt tuosta, mitä ei meille ole näkyvillä, mutta ainakin siellä on kovasti toivoteltu huomioita. Ja toi ainakin muistakaa, toi, jos haluat katsoa sitä simulointia tarkemmin, niin siellä on nyt linkki siihen demoon, että se löytyy sieltä chatista. Ja tosiaan toivotaan palautetta. Saatte linkin sähköpostiin, missä on myöskin tämä esitys PDF-muodossa, ja seuratkaa myös meidän viestintää, että tulossa on myös mielenkiintoisia seminaareja. 25. päivä on seuraava datalähtöinen liiketoiminta-niminen seminaari, ja meidän kotisivut tarjoaa paljon virikkeitä. Sieltä löytyy yhteystiedot, mielellään kerrotaan lisää. Tämä on tämmöinen nopea raapasu, että jos te haluatte näistä asioista kuulla lisää, niin olkaa yhteydessä. Ja ei oikeastaan mulla tule mieleen, oliko jotain sanomatta.
Ei, kyllä me mun mielestä niin kuin luotiin ainakin toivottavasti se toivon kipinä, että tämä on ihan ratkaistavissa. Niistä ylivarastoista on päästävissä eroon ja siitä kaikesta hukasta on päästävissä eroon, mitä ne tuo tullessaan. Nyt tuli, miten dynaamisen varastotaseen säätö huomioi varastoituvan tuotteen kustannukset ja kulutuspiikit. No, tämä on nyt just niitä asioita, että jos me puhutaan sitä ABC-luokittelusta, niin erityisesti silloin, kun me puhutaan noista AB-luokan nimikkeistä, niin kyllä meidän on syytä näihin tämmöisiin piikkeihin. Me raportoinnin kautta me nähdään nämä piikit ja sitten meidän täytyy ehkä sitä säätöä kuitenkin. Kyllä me tarvitaan siihen ihmisälyä mukaan, eli autetaan sitä järjestelmää. Tämä on hyvä esimerkki semmoisesta tilanteessa, missä me yleensä pitää pikkusen sitä ennustamista harrastaa, että ei siitä yhdestä piikistä välttämättä pysty vielä sanomaan, tuliko tämä pysyvä piikki vai kertaluontoinen. Siihen tarvitaan sitten vähän niin kuin sitä ostajan osaamista, mutta kun ne ohjausarvot on muuten laskettu kohdilleen ja se ostaminen on järkevissä erissä tapahtuvaa, niin sillä ostajalla jää myös aikaa tällaisia lähteä sitten taklaamaan ja miettimään, mitä näiden kanssa tulee tehdä. Ja hyvä raportointi nostaa ne esille, että ne hukussa. Joo, se on tärkeintä, että me voidaan sitten miettiä, että mitä tämän kanssa tehdään. Hyvä. Me varmaan kiitetään tässä kohtaa ja lopetellaan. Ja kuten sanottu, niin tuossa on noita linkkejä meidän sivuilla. Siellä on myös paljon muuta hyvää webinaarisisältöä ja tuntissa on tulossa lisää. Joo. Kiitos kaikille. Kiitoksia. Hei hei. Hei hei.